jota käynnistettiin ehkäpä vuoden parhaimman elokuvan eli Inceptionin soundtrack toiminnalla, joka on levyn raitaan nimeltään Time. Hans Zimmerin kesälauleva soundtrack on jälleen erinomainen osoitus miehmuistiossa säveltäjän taidosta, erityisesti elokuvan raitoihin. Varsin mahtipontista ja eeppisen tunnelmallista jousimusiikkia huikealla intensiteettimuutoksilla. Tänään muuten teemana on eeppinen houses, artisteilla mukana muun muassa Kiki, Kulo de Song, Vince Watson, Grant Nelson, Hernan Catania ja Dahi sekä kotimaasta osastoa Allende ja Beatmakers. Tosiaan lopussa siis hieman transempia säveliä ja kuullaan tuorettavina julkaisuja marskua juuri Allendeelta eli Allendeelta eikä Beatmakersilta. Kesästä jäljellä enää kaunis muisto ja sen musiikin osalta mennään aika selvästi syksyisimmissä sävyissä. Itselleni ainakin tulee musiikin osalta selvästi melankolinen